Meidät oli miehiä. Tuolla ainakin mossa vielä. Noi! Alpa. Thank you.
Joo, oli tiedot, että se oli luvannut ukoilta tulee, mutta oli unohtanut. Thank you.
Thank you.
sen jotenkin herätty sun tuolta. Sanoit, ei, mikä se semmonen on? Kyllähän on semmonen. On. No niin, kysyt sinä, että sinä olet ihan ihmeissä, niin mekin tiedän tämän. Mm. Se on aika mahoa. On semmonen. Niin on. Se, niin sitten sanoin, että sehän on ihan semmonen oma systeemi. Okei, teki 5 vuoden 20 vuotta. Niin on. Ja se kilpailu. Kyllä. Sanotaan sitten, että minimi on